Ihan semmoista. Siitä yksi. 7 illalla. Ajelen täällä, niin ootan, että pimeä tulisi, niin sitten olisi kiva ajella pimeällä. Ajan tämmöisellä pikkupyörällä. Äsken kuului vähän rapinaa, mitä se minua ei kiinnosta. Wait. What the fuck? Mikä vittu? Kamera vähän paskama. Näyttää olevan joku ja kuuluu vittu haukuttavaa. Ihan niinku susi. Ja susipurassa on kättä, niin hyppän painolla sen niskan. Sitten se kuolla. Ei ole nyt. Kuuluu vähän mopo ääniä, kun ne jonnetkin tää. Mikä tuolla? Aa, penkki. Kato, sulla on mopo ohi. Ihan varmaan, että mulla on mopo kun se illalla siellä kahdella. Joo, tulee mopo. Joo, sieltä tulee. Mikä sieltä tulee? Ankive vitonen, ei semmoista se on. On vankilakauppa. Kato ohi, nyt keskellä. Joo, mopo sieltä on tulossa. Sieltä etäältä tulee mopo. Vai mikä tuo huutaa? Kuunnelkaa. Joo, mopo se on. Siellä. Ihan just näkyy. Varmaan. Eikä näy. Missä se on? Siellä näkyy. Vähän vanha. Minnekä se jää? Ei se tullutkaan. Ei tullutkaan. Onneksi ei tullut. Siellä hohtaa joku, en tiedä mikä helvetti se on. Tuolla ei tuo auto, vaan sen vieressä tuo asufakyltti. Noin kirkkaat valot ei näy.